Toronto Maple Leafs franchise mode jatkuu taas NHL 25. Tässä jaksossa me aloitetaan ja simuloidaan koko toisen kauden runkosarja, joka oli ihan älytön thrilleri. Välillä oli paniikkikin päällä. Mä oon pilannut kaiken. Nyt näette, miten meidän uudet hankinnat toimii. Nyt ollaan siis kauden alussa. Eka peli pelattiin 6-5, hävittiin saman tien meidän kakkoskauden uudella rosterilla. Te viime jakson kommenteissa sanoitte, että pakisto on liian heikko, että mä en tehnyt tarpeeksi off-seasonilla mun pakiston eteen. Ja myös Saros sai tosi paljon runtuu teiltä. Ja mä oon samaa mieltä. Ei oo saanut mitään kiinni, vaikka paljon maksettiin. Mä silti uskon, että meidän joukkue on aika hyvä paperilla. Joten homman nimi on se, mä simuloin ekan kuukauden tästä kaudesta. Katsotaan miten se menee. Ja ekan kuukauden perusteella tehdään saman tien tarvittavat muutokset. Tuolta tuli 8-7 voitto meidän kolmannes pelissä. Me aloitettiin kausi yhdellä voitolla 4 häviöllä. Tanev loukkaantunut saman tien. Tanev ei ole kyllä mikään menetys. Tän takia meillä on näitä korvaavia pelaajia. Niemelä ja Hirvonen matkustaa joukkojen mukana koko kauden just näiden loukkaantumisen takia. Mä jätän Niemelän suoraan ykköseen, niin Tanev voi sitten suoraan hyppää tohon rooliin takaisin. Mut jos Saros jatkaa huonoja otteita, jos tää joukko ei voita, jos vaikuttaa siltä, että puolustus on huono, niin kuin tällä hetkellä vaikuttaa. 2 voittoa, 6 häviöä kauden aloitus. Mä annan vielä jengille pari peliä aikaa. Noniin joukkue, Boston, Tampa Bay, Columbus, Montreal. Nää pelit vielä simuloidaan. Ja jos tää häviöputki nyt jatkuu, sitten tehdään isoja muutoksia. Tanev on takas. Buffalo haluaa antaa mulle Merrilin. Katsotaan nyt jaketaan Merrill. Kiinnostaako mä yhtään? 80 overall. No se olisi samanlainen pakki, mitä meillä kyllä löytyy tästä joukkueesta. En mä tiedä tehdäänkö me tällä tradeilla yhtään mitään. Haluaisin takas 19-vuotiaat prospect pakiin. Ei me tämmöstä tradea tarvita. Joukkue nyt ottanut 2 isoa voittoa. 6-0 voittoa Columbuksesta, 7-3 Montrealista. Mä simuloin vielä muutaman pelin eteenpäin. Simuloidaan siihen asti, kun se voittoputki stoppaa. Ja sit katsotaan kaikki tilastot läpi. Noniin, sieltä tuli 2 häviöä rankkareilla Rangersilla ja Pittsburghilla. Aivan katastrofi kauden startti. Katsotaan nyt, mitä täällä joukkueessa on tapahtunut. Herran jumala, 4-6-4 startteri. 4 voittoa ja 10 häviötä kauden alkuun. Ketkä pelaajat suorittaa, ketkä ei. Ykköskenttä Matthews Marner dominoi Nylandersin messissä, eli ykkösessä ei ole mitään vikaa. Jamie Benn, off-seasonin isoin hankinta, -2 kauden starttiin, ja kakkoskenttä on muutenkin miinuksella. Morgan Rielly on -7, Domi -8. O'Connor piti olla semmonen varma kolmoskentän pelaaja. Just voitti Stanley Cupin Coloradossa hyvällä plus-miinuksella, niin on -7 yhtäkkiä meidän joukkueessa. Iafologi, tai Iffalo, en tiedä miten se sanotaan, mut -8. Eli mun GM-hankinnat on ollut aivan katastrofeja. Mitäs maalivahti? Ja Juuse Saros ei saa mitään kiinni. Mä lisään nyt mun tarjottuihin kohteisiin. Ketkä meillä on kaupa? Mä haluaisin, että Rielly olisi kaupan, mutta sillä on no trade clause. Ja Rielly olisi kyllä... Rielly on kyllä osa sydäntä, tai joukkueen sydäntä. Mä annan Riellylle vielä toisen chanssin. Juuse Saroksellakin on no move clause. En mä edes tiennyt tätä, kun mä treidasin Saroksen. Ei oo totta! Mä oon tehnyt ihan kammottavan virheen. Miten mulla on mennyt tämmönen ohi? Sillä alkoi just se uusi jatkosopimus tällä vuodella. Hei, haluaisit puhua kanssani sopimuksesi lausekkeesta? Kyllä. Onko olemassa jotakin muuta joukkuetta, johon haluaisit tulla vaihdetuksi? Ei helvetti. En odottanut tätä. Tunnen olevani asettanut tänne hyvin. No, ette saa mitään kiinni ainakaan. Ei mua kiinnosta, tykkääkö olla täällä kaupungissa vai ei, jos sä et saa mitään kiinni. Mä varovasti kysyn Raililta sama. Joukkueen A on ollut Torontossa 10 vuotta, mutta Railikaan ei tykkää tästä. Toi Saros-soppari oli kyllä nyt aika farssi. Mä en huomannut sitä no move clausea ollenkaan. Meillä on Taneville no move clausea, totta kai Raililla, Matthewsilla, Nylanderilla. Ja nyt on vielä meidän kassarillakin. Nyt ei voi mitään. Mä en voi tehdä tällä hetkellä mitään semmoista järkyttävän isoa. Joten muokataan vähän kenttiä tähän väliin ja toivotaan, että se auttaa. Ja toivotaan, että Saros heräisi henkiin tuolla maalissa. Mä tein ihan pari pientä muutosta. Jamie Benn kolmoskenttää, Max Domi kakkoskenttää, Pluskemet pysyy samana. Ja Hakanpää kakkoskenttää, Ekman Larsson kolmoskenttää. Mä haen vaan ihan pieniä muutoksia nyt. Tuolta on Nashvillekin tullut tarjous Lawson. Kyllä liiga tietää, että mä tarvin puolustajia tällä hetkellä. Sieltä on niinku joka suunnasta vähän niinku tulos taas. Lawson olisi 81 overall. Mut siis kun tämmöiset pakit ei paranna mun puolustusta käytännössä mitenkään. Mä haluan kyllä pitää noin mun trade pickitkin tulevia vaihtoja varten. En mä lähde tommoseen vielä. 5 peliä simuloitiin. Hävittiin niistä 4. Mitä täällä tapahtuu? 5 voittoa, 14 häviä. Mä oon pilannut kaiken. Meidän tehtyjen maalin keskiarvo on 305 liigan 18 ja päästetyt maalit 337 liigan 23.
Mä annan meidän coachille mono. Nyt riitti. Aloita tapaaminen. Miten tää homma on niinku nyt sun omasta mielestä mennyt? Tää helvetti pelisuun. Mä luotan sulle monoa. Erota valmentaja. Nyt Koules. Nyt riitti. Tämän valmentajan erottamisen hinta on 0 euroa. Joo, ei oo edes mitään arvoa kaverilla. Mono! Herätellään. Sinulla ei tällä hetkellä päävalmentaja. No joo. Ostetaan uusi. Täällä on valmentajissa Weller, opetusfokus on puolustajissa. Sen kokonaisuus on B, kun vanha coachilla oli A, mutta ei välitä siitä. Wellerilla on fokus puolustamiseen. Sä oot mun päävalmentaja nyt. Ihan 1 vuoden diilillä pääst kokeilemaan. Kiitos tarjouksesta, palaan asiaan muutaman päivän kuluessa. Aha, hei, kuinka usein sä Weller pääsit coachaa NHL-joukkuetta? Nyt olisi se aika. Nyt mennään villiksi. Tähänkö tää on tullut? William Nylander on valmis siirtymään muualle. Tähänkö tää on tullut? Mä rakastan Nylanderia, mutta jotain on tapahduttava. Mä en vaan katso vierestä, kun tää rekka ajaa ojaa. Mä yritän pysäyttää sen. Nylander palaa mulle listan kanssa, mikä häntä kiinnostaa. Ai siellä on lista jo. Nylanderilla on 1 joukkue, mihin se haluu. Boston! Is it Boston? Mitä ihmettää? Nylanderin ainoa... Ei jumalauta. Nylillä meni ihan moti, se haluu Bostoniin. Alright, selkeä. Katsotaan nyt, Nylander, onks Bostonilla mitään antaa Nylanderista? Se, että mä siirtäisin Nylanderin Bostoniin, vaatis semmoista ylimaksua, ettei oo mitään järkeä. Mitäs joku Charlie McAvoy tosta noin? Sielläkin on no move clause kyllä, että sitä ei vois lisätä. Bostonille ei oo yhtään pelaajaa, kenestä ne haluis luopua, paitsi jotain junnuja. Eli Boston nyt ei vielä. Mä en väkisin nyt kauppaan Nylanderin. Mä otan Maltitan kanssa, mutta Boston, mä pidän nyt silmällä tätä tilannetta. Mun vaihdettavien pelaajien listalla tällä hetkellä Oliver Ekman-Larsson, William Nylander ja käytännössä mun kaikki varausvuorot. Pari seuraava peli on Utahi vastaan. Tällä hetkellä mulla on apukoutsi päävalmentajana. Katsotaanko, auttaako toi. Minusta tuntuu siltä, että joukkueesi markkinoiden koko ei ole sellainen, jota olen etsimässä. Markkinan koko! Toronto! Oot sä tyhmä vai tyhmä? Nyt on jäätävän iso peli tulos. Vastas on Tampa Bay Lightning, jolla on 22 voittoa ja 6 häviöä tällä kaudella. Mä yritän palkkaa coachina ennen tätä peliä. Ja mennään kattoo tää matsi. Mennään kattoo, missä me ollaan verrattuna liigan parhaimpaan joukkueeseen tällä hetkellä. Coachiosastolla Motsko, tääkin on puolustajiin suuntautunut valmentaja. Näyttää meidän BA Pro coachilta, hei. Mä en lähde tähän näin. No hätä. Mulla on lahjakkuutta tehdä vaan muutakin. Mä nyt tein näin. Holloway, joka oli meidän AHL-päävalmentaja, mä siirsin hänet meidän NHL:n pääcoachiksi. Hutchinsonin mä pidän NHL:n apulaisvalmentajana. Molemmilla on puolustukseen fokus. Mä todella toivon, että tää auttaa jotain. Ja meidän entinen apuvalmentaja Peyer on nyt AHL:n päävalmentaja. Me ollaan äijät kusessa. Meidän uusilla coacheilla mä en saa mitään pluskemiaa tänne, paitsi ykköskenttä +5. Me ollaan 1 ketjun joukkue tällä hetkellä. Puolustus on ihan naurettavaa, mut vaikka meillä ei pluskemioita nyt, niin ei tää peli voi ainakaan huonommin mennä, mitä tää on tähän asti mennyt. Mulla on semmonen fiilis, että mä oon pilannut kaiken tällä hetkellä. Onko se ollut yliyrittämistä? Kannattiinko mun edes heittää coachille mono? En tiedä, mut nyt on Tampa Bay vastas liigan paras joukkue. Katsotaan hävitäänkö 5 vai 6 maalilla. Mutta tää peli on ollut kyllä todella hämärä. Vaikka aina ei ole niitä pluskemioita, niin tuntuu, että jengi pelaa jopa paremmin. Mut katsotaan. 2 erää Tampaa vastaan. Peli on 2-1. 3 erä. Noniin, ja kato. NHL parasta joukkuetta vastaan yhtäkkiä mennään jatkoajalle. Jatkoaika. Katsotaan. Saako äijät mitään aikaa vai hävitäänkö taas? Sarokselta iso save. Ei. Mulla on jotenkin motimaassa tämän joukkueen suhteen. Mä vielä luulin, että mun off-season movit oli hyviä. Jengi näytti mun mielestä paperilla aika hyvältä. Ei se puolustuskään nyt niin huonolta näyttänyt. Mutta yhtäkkiä me ei vaan voiteta pelejä. Noniin, ja kaverit menee vaihtoon kesken hyökkäyksen 3-3. Marner. Mikä neppimies. Ei voi kävellä. Ei, iso save. Yhtäkkiä Juuse Saros pelaa kuin joku Euroopan omistaja täällä. Onko Saros vähän herännyt, kun mä pyysin sitä vaihtaa joukkuetta yhdessä vaiheessa? Se suuttu siitä. Iffalo, off-season hankinta. Ei se osaa edes vetää. Ei se osaa edes kohottaa. Hakanpää. Sinäkö se ratkaisija oot? No ei sentä.
Olisi ollut vähän liikaa. No niin, ja Iffalo ajaa itsensä. Miten sä voit olla noin 0 IQ-pelaaja? Ajat... No niin, ja Kutsar... No ei. Kaveri on tois 2 vastaan 2 hyökkäykseen, ja Iffalo ajaa itsensä aivan tilanteesta pihalle. Mä jotenkin niinku... Mulla on niinku huomaa, että mä oon todella loppu tähän koko joukkueeseen tällä hetkellä. No, Nylander. No niin. Mene vaan sinne Bostoniin. Mene vaan oikeesti. Matthews! Matthews! No niin! Ja kapteeni herää. Me voitettiin just NHL:n paras joukkue. Mitä ihmettä? Okei, ehkä valmentajan muutos, ehkä tämmönen pieni herättely on tehnyt ihan hyvää. En tiedä. Heti oma fiilis on positiivisempi. Ehkä tästä se lähtee nyt. Simuloidaan tammikuun 2026 alkuun. Tässä on tommonen pari viikkoa taas gameja. Okei, tammikuun alussa ollaan. Tossa välissä, tossa oli 6 peliä, 3 voittoa, 3 häviöä. Vähän parempaa, ei nyt saada ihan joka pelistä tukkaa, mut ei tää kyllä vielä riitä mihinkään. Lähdetään simuloimaan tammikuuta ja tehdään muutoksia tarvittaessa. Mä nyt annan tälle joukkueelle aikaa, mä annan uudelle coachille aikaa. Sieltä 8-3 voitto Phillistä, todella iso. Devilsit 8-2 häviö, mutta Edmontonit voitto. Tää on siis todella epätasainen tää jengi. Mä en oikein osaa sanoa tarkalleen miksi. 17-19-5 on tällä hetkellä rekordi. Joten mennään parempaan suuntaan, mennään enemmän voittoja kohti. Me ei kyllä vieläkään olla playoff-paikalla, mutta tätä menoa niin pikkuhiljaa. Ja nyt ollaan 4 ottelun voittoputkessa. Minnesota, San Jose, Calgary ja Seattle. Ja sitten Islandersit turpaa, mutta heti seuraavasta pelistä voitto Kingsia vastaan. Eli kyllä tää nyt menee paremmaksi. Simuloidaan toi Seattle-peli tosta noin ja mennään kattoo vähän joukkueen tilastoja. Tulisiko Seattle voitto vielä? Ei tullut 5-3 häviö. Ai. Joukkueen pisteet tähän asti. Matthewsilla on 47 maalia 48 peliä. Kantaako pikkasen yksi jätkä tätä koko hemmetin organisaatio? 73 pistettä. Rehellisesti tää jengi on ihan ykköskentän varassa. Kuzmenko, joka me just sainattiin, yksi meidän isompi off-season hankintoja, on -15. Jamie Benn -8. Ja Knies tehtiin jatkosoppari -13. Hakanpää on -10. Tää on ihan farssi. Mites toi Sarosto on maalis? Okei. Saros on ruvennut saamaan jotain kiinni, selkeä ykkösveska, ja Matt Murray kakkosveska on 91,5. Vaikuttaa kyllä, että ei tää nyt maalivahdeista ole kyllä tällä hetkellä kiinni. Me ollaan meidän divisioonassa tällä hetkellä 5. 3 menee siis varmasti jatkoon, ja me ollaan 3. paikasta todella kaukana. 13 pistettä. Meidän tehdyt maalit on tällä hetkellä liigan 15, eli puolessa välissä päästetyt maalit ihan sama. YV on aika hyvä 8. Alivoima on 29. Katsotaan mitä kauppoja löytyy Ekman Larssonista. Hankat olisi laittamassa Kudasta takaisin. Ehkä ei ole just semmonen pelaaja, mitä me halutaan. Fowler. Cam Fowler. Itse asiassa Fowler on aika mielenkiintoinen. Iso pahvi, mut 85 overall, -10. Mut hei, Fowler olis kyllä upgrade Ekman Larssonista. Ja Fowlerillakin loppuu soppari tähän kauteen, että vaikka palkka on 6,5 milliä, se mahtuisi meidän palkkakattoon tällä hetkellä just, ja se ei olisi enää sit rasite ensi kausilla. San Josella on aika jännä tarjous kanssa. Siellä on McNabb tulossa, voittanut Stanley Cupin Vegasista, 83 overall. Menisi aika 1-1 varmaan Ekman Larssonin kanssa, sopisi itse asiassa meidän 3. pariinkin. AV:llekin olisi hyvä. Ei olisi huono trade tääkään kyllä, ja kaikilla McNabbilla, Vanacekilla ja Benninilla on 1 vuosi jäljellä, mistä mä tykkään kyllä. Mut äijät, mä tykkään tästä tradeista. Ekman Larsson, Cam Fowleriin. En tiedä tekisinkö jatkoa kaverille, mutta kuitenkin täksi kaudeksi mä luulen, että Fowler tekee aika hyvää tälle pakistolle. Onhan Fowler upgrade Ekman Larssonista. Mä melkein haluaisin meidän vanhan coachin takas. Mä oon nyt ihan rehellinen. Mä tein virheen coachi. Kaljupää. Mut joo, Fowler Bear kakkospari. Eiköhän tolla mennä. Kato, Tanevkin on noussut takas 83 overalleen. Bendomi Kuzmenko. Mä en oo kokeillutkaan näitä 3 vielä samassa kentässä. Ne saa itse asiassa +2 kanssa. Vegasi vastaa ensimmäinen peli Cam Fowlerin kanssa. Mä käyn ihan nopeasti nyt kurkkiin täältä, että miten tää homma lähtee. 1-0 johto heti. Matthews on jossain niinku parhaassa formissa ikinä. 2-2 peli, 3. erää. Iso voitto. Markus Johansson. No niin, ei missään nimessä mikään ohi vielä, mutta eihän me missään parhaassa jamassa olla. Simuloidaan toi trade deadlineille seuraavaksi. Trade deadline olisi sitten meidän viimeinen aika tehdä semmosia isompia muutoksia. Tampa Bay taas vastassa, liigan paras joukkue, 6-2 häviö. Ai, nyt on tullut 3 häviöä putkeen ja 4. häviö. Me ei oikeasti päästä playoff. Ja 5. häviö putkeen Coloradolle. Koules, anteeksi. Mä tuun hattu kouras nytte. Anteeksi, saat vähän lisäpalkka. Mä oon tehnyt virheen. 6,6 milliä 4 vuotta. Coachi, tuu takas. Mitä täällä tapahtuu?
Aion hyväksyä sopimustarjouksesi, mutta Antemosen rooli on täytetty. Mitä ihmettä? No niin, Koules. Yritetään sen uudestaan tähän. Mä en tiedä yhtään, mitä äsken tapahtui. Ai, mulla on edes budjettia siihen. Noniin. No se johtuu varmaan siitä. Nyt mä annan koko budjetin sulle, coach. Vegasia vastaan taas matsi. Vitsi, jos tulee häviötä taas, niin kyllä ärsytti. 6-0 voitto. No niin, parempaa. Meillä on itse asiassa 3 ottelun voittoputki tällä hetkellä. Mä en voi palkkaa coachia, kun tää peli sanoo, että se mun coachin paikka on niinku fillattu. Mä voin ylentää ottaa väliaikaiseksi NHL-päävalmentajaksi. No niin, kiitos. Koules, yritetään vielä, my boy. Ei mitä, Koules vastas. Mä en nähnyt, mitä se vastas. Tää on ihan täyttä sekoilua tää jakso. Simuloidaan toi filli tosta vielä. Ja Marner on loukka. Okei, nyt maltti tähän hommaan. Kyllä se Koules tuli takas, koska nyt meillä on taas pluskemia. Me ollaan nyt NHL:n trade deadlinella. 82, 26 ja 6. Me ollaan vieläkin meidän divisionissa 5. Detroit on wildcard-paikalla 3 pistettä meidän edellä. Eli tässä on chanssi. Varmalle playoff-paikalle me ei kyllä enää päästä, että meidän pitää vaan taistella noista villikorttisijoista. Ne on tällä hetkellä Rangersilla ja Detroitilla, ja molemmilla on just 65 pistettä, ja meillä on tosiaan 62. Eli ei olla hyvissä, mutta kaikki on vielä auki. Tässä Matthewsin kaudessa ei ole mitään järkeä, 56 maalia. Ben on itse asiassa pelannut ihan ok, 40 pistettä, -4. No itse asiassa ei ole pelannut. Kuzmenko aivan täys katastrofi. Fowler, mä en osaa sanoa mitä se on pelannut täällä, koska suuri osa näistä tilastoista on myös Anaheimista, mutta me ollaan kyllä voitettu nyt enemmän Fowlerin kanssa. Maalivahdit, Saros. 90.8. Vieläkin voisi olla paremmat tilastot kyllä. Vieläkin voisi olla paremmat. Mun mielestä Saros pelaa silleen niinku aika keskinkertaisesti. Ja nyt on se aika. NHL:n trade deadline. Viimeinen vaihtopäivä. Me ollaan ostaja. Tässä on meidän tarjotut kohteet trade deadlineille. Matthew Nice, Kuzmenko, Ethan Bear. Mike Matheson olisi trade deadlinein paras pelaaja saatavilla tällä hetkellä. 88 overall olisi aika ykköspakin aineesta ja vaan 1 vuosi jäljellä 5 millin sopparilla. Montreal haluaisi myös takas Ethan Bear. Jostain syystä. Mä rupesin kokkaa. Tässä on mun ehdotus. Ethan Bear, Topi Niemelä. Ja kakkoskierroksen varaus Mike Mathesoniin ja Dennis Savardin. Oliko tää Dennis Savardin? Anteeksi, David Savard. Topi Niemelä on se iso assetti tässä. Kaveri kyllä tulee nousee sinne 83, 84, 85 overalliin tässä seuraavina vuosina. Mutta me ollaan Toronto. Mä haluan voittaa nyt. Kakkoskierroksen varaus on kans kova. Vaihtoarvo menee aika 50-50. Katsotaan mitä Montreal sanoo. Vaihto on hylätty. Emme ole kiinnostuneita ehdotuksestasi, koska olet lähettänyt meille useita kavereita yhtä vaihdettavien pelaajien tarvetta täyttämään. Okei, eli niin kuin Bear ja Niemelä täyttää samaa ruutua vähän niin kuin siellä Montrealissa. Mielenkiintoista. Okei, no mä otan Niemelän pois täältä sitten. Ja mitä jos mä otan Savardin pois? Mitä jos me tehdään vaan tämmönen vaihto? Bear ja kakkoskierroksen varaus Mike Matheson. Musta rehellisesti tuntuu, että olisi aika ryöstö. Joo, ei mene läpi. Mä haluan pitää mun draft pickit vuodelle 2027, koska jos tää homma menee niin sanotusti, niin sit meillä on jotain, mistä me pystytään rebuildaa tätä hommaa draftin kautta. Mutta tämän vuoden vitoskierroksen pikillä me ei tehdä enää yhtään mitään. Mitäs nyt Montreal? Vaihto on edelleen hylätty. Tää on pakko maalaa nyt. Bear ja kakkoskierroksen, kolmoskierroksen ja seiskakierroksen varaus vuodelta 2027. Tää nyt menee yli siitä, mitä mä haluan tarjota. Haluuks mä luopua mun 2027 ykköskierroksen varauksesta? Tää saattaa olla aivan liikaa. Mä otan nyt riskin. Bear, ykköskierros, Mike Matheson. Mut jos tää ei mene läpi, niin sit Montrealin kaa mulla menee motivaatio ja kauppaan siinä. Mä laitan Montrealin säilyttämään paljonkin ihan minimiin, että on maksimichanssi, että Montreal hyväksyy. Vaihto on edelleen hylätty. Ei oo mitään järkeä. No tuli häntä koipien välissä tarjoa vielä yhden Ethan Bear, ykköskierroksen varaus 2027 ja ensi vuodet vitoskierroksen. Ei se vaan niinku... Onks tää ketään muuta? Vince Dunn voisi olla kyllä todella iso skei. On täällä muitakin. Näillä on vaan isommat sopparit. Viimeinen vaihtopäivä menee 12 kiinni. Tää aika menee tosi nopeasti tässä pelissä. Eihän mulla ole aikaa enää tehdä mitään. Ne haluis Kuzmenkon. Vincent Kuzmenko, nyt pitää nopeasti rakentaa jotain. Saataisiko läpi? Kuzmenko, ykköskierroksen varaus. Toronto yrittää palkkaa, kato. Ei. Mä tarviin Vince Dunnin sopparista kyllä aika paljon takas. Toi on niin iso toi 7 millin pahvi. Mä tarviin 1,5 milliä sit takaisin. Kuzmenko, ykköskierroksen varaus. Vince Dunnin. Tää on kyllä liikaa. Lähdetään vähän pienemmällä. 2 ja 3, niin pidetään toi ykköskierroksen. Ehdota. Ei mene läpi. Ei oo aika 20 minuuttia. Tän peli ajasi joku 2 minuuttia. Nyt ykköskierroksen varaus. Okei. Vince Dunn. Hylätty vieläkin. Ei mulla on pakko tehdä jotain. Mä en lähde playoffeihin tällä. Saatte vielä vitoskierroksen. Come on.
Vaihto hylätty. Pikkasen vähemmän. Milli jos pidetään. Mun on pakko vähän. Anta vähän nyt vastausajatelle. Ei riitä. 3 minuuttia jäljellä trade deadlinea. Mä yritän jatkat kaikkeni täällä. Mun viimeinen tarjous. 1 ja 3 ensi vuodelta. Ei, tää on mun viimeinen tarjous nyt. Pakko. Menikö läpi? Mä tiedän menikö se läpi. Mä en nähnyt mitä tapahtuu. Onks täällä meidän trade? Mä en nähnyt yhtään mitä siinä luki kun meni aikaa. Saatiinko me viime hetken? Ei me taidettu saada. En mä näe täällä listassa mitään tradea. Ei se vaihto mennyt läpi. Kusmenkko täällä on vieläkin. Siis voi perkele. Missä me oltiin? Marrer on tosiaan loukissa. Tämmöiset kentät täällä oli. Kusmenko on saanut tonti ykköskentästä. Ei tuu jätkät kannuu tällä kaudella. En tiedä päästäänkin me edes playoffeihin. Mä en oo vaan pystynyt tekemään niitä tarvittavia muutoksia siihen, että tää joukkue pärjäis. Mut joo, Koules on tosiaan tullut takas päävalmentaja. Mennään nyt moikkaan vielä Koules. Mä annoin sille monoa ja sit mä häntä koipien välissä kävin samaan coachinkin palkkaa takaisin. Käydään läpi puolustus. Meidän on ehkä tehtävä muutos tässä. Okei. Pyöritä ylintä 4. Joo, pyöritä ylintä 4 pakkipari. Just näin. Eli mä sanoin coachille nyt, että top 4 pakkeja peluutat. Eli Hakanpää ja Niemelä me ei laiteta kentälle. Niillä oli miinuskemia joka tapauksessa. Toi saattaa olla ihan hyvä juttu. Mutta nyt on aika. Viimeiset 20 peliä, vähintään 66% loppupeleistä pitää voittaa, niin sit me oltais playoffeissa. Yhtään se vähempää, niin se ei vaan riitä. Columbukselle heti häviö. Buffalolle voitto. Nyt ruvetaan elää kyllä jätkät niin isoja hetkiä. Floridalle voitto. Iso Rangers. Ja back-to-back voitot. Jamie Benn on loukkaantunut. Coach haluaa pitää aikaisemman. Connor 2. Hakanpää haluat laittaa hyökkiksi. Hei, jos me tehdään tämmönen juttu, meillä ei taida farmiskaan olla ketään hyviä hyökkääjiä. Mä laitan Niemelä hyökkäämään ja Hakanpää pakki. Ja siinä on se enemmän järkeä, koska Niemelä hyökkäävä pakki. Tilannekatsaus. Häviöitä tuli 3 putkeen Rangers-voiton jälkeen. Bostonilta 1-0 voitto, mutta sitten on taas tullut häviöitä. Pakko saada lisää voittoja. Buffalo vasta seuraavaksi. 4-1 häviö. Jamie Benkin on loukkaantunut. Tää ei taas häviö. Ei meillä riitä. Me ei päästä playoffeihin. 6-5 voitto. Onks vielä sauma? Kälkäri vastassa. Ei mulla enää mitään tehtävää. Mä oon yrittänyt antaa kaiken tälle joukkueelle. 5-1 voitto. Noni. Pieni sauma vielä. Mennään viimeiseen kuukauteen runkosarjassa. Otteluita on jäljellä 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 peli jäljellä. Katsotaan koko konferenssia. Detroit on vieläkin viimeisellä wildcard-paikalla 8. 74 peliä, 80 pistettä. Meillä on peli vähemmän, mutta 75 pistettä. Me tarvitaan joka voitto. Chicago vasta seuraavaksi. Ja Chicagosta voitto. Sitten on Florida Panthers vastassa. Joukkue, joka pudotti meidät viime vuoden playoffeista. Eka erä ja 2-1. Iso. Matthews nousee esiin ja Topi Niemelä neloskentässä. Toinen erä ja Barkov tasoittaa. Ei oo totta. Ja O'Connor 3. erä. Pakko jännittää jengi mukana. YV. Ei tehdä. 4 minuuttia jäljellä. Voidaanko me voittaa Florida vielä? Viimeinen minuutti. Come on. Todella iso. No niin jätkät. No niin. Jengi heräs vielä eloa. Sitten on Boston Bruins vastassa. Mennään todella nopeasti tää peli. Eka erä 1-1. Toka erä 3-1. 3. erä ja 4-1. Me oltiin taas siellä arkussa, mutta se arkku on jäänyt auki. Ja nyt me ollaan jo puoliksi ulkona sieltä. Connor on loukkaantunut. Tää on paha. Jamie Benn pystyy se pelata seuraavassa ottelussa. Silloin vielä toi sairaalalaukku tuossa, mutta pakko sitä on yrittää. Ben pelaa kyllä 2. Naisen ja Domin kanssa. Me ollaan nyt ilman Mitch Marneria taisteltu aika pitkää. O'Connor sivussa. Ja heti kun mä sanoin, niin Mitch Marner on toipunut aivan täydelliseen hetkeen. Siis oikeasti, että Matthews on 98 overall. Aivan uskomatonta, melkein 99. Kusmenko on itse asiassa pelannut paremmin nyt ykkösessä, niin mä pidän itse asiassa Kusmenkon ykkösessä, koska tuntuu, että alakentässä otti vaan miinusta. Niin mä pidän Nylanderin tossa 2. Mä laitan Jamie Bennin kakkoskenttää, pelannut paremman kauden kuin Nice. Ja. Mennään näillä. Pitäkää se voittoputki St. Louisiin vasta. Iso voitto. 4 ottelun voittoputki. Ja Montreal. Me oikeesti taistellaan se playoff-paikka vielä. Montreal. Ja Montrealiltakin voitto. Ei se auta. Pittsburgh ja Rangerskin on voittanut pelejä. Villikortti paikalla. 89 pistettä. Me tarvitaan Rangersilta häviö niitten 2 viimeiseen peliin. Ja meidän on pakko voittaa meidän loput 4 peliä. Maksimipistemäärä, mihin me voidaan päästä, on 93, joka oli sama kuin Rangersilla, jos ne voittaa 2 seuraavaa ottelua. Meillä on Rangersia vastaan seuraava peli.
Okei, mutta ennen Rangers-peliä meidän on pakko hoitaa tää Devils-matsi. Pysyykö voittoputki? Ja iso rankkarivoitto! Vitsi, jengi taistelee. Ja vastassa New York Rangers. Tässä ottelussa käytännössä pelataan playoff-paikasta. Miten meillä on 3 ottelua putkeen perättäisinä päivinä? Siis tää peli ei halua, että me ollaan playoffeissa. Mitä ihmettä tää nyt on? Simuloidaan. New York Rangers. Jos me hävitään tää matsi, me ollaan ulkona playoffeista. Rangers ensimmäinen erä ja William Nylander. Jos tää jengi oikeesti voittaa 10 peliputkeen kauden lopussa, ja siinä olisi tarina. 7-0! Mikä statement pöytää? 9-1 voitto. Yhdellä voitolla me ollaan Rangersin kanssa tasapisteissä. Sekin saattaa riittää, koska meillä olisi enemmän voittoja. Mä oon aika varma, että tiebreaker on voitot. 2 voitolla me ollaan 100% playoffeissa. Mutta yksikin voitto saattaa riittää. Matt Murray maalissa, ensimmäinen erä Devilsia vastaan ja 1-0 perässä. Tää on ihan älytöntä. Meneekö tää oikeesti siihen viimeiseen otteluun? Toinen erä. Ja 2-1 johto. Tää joukko on aivan uskomaton. Mä en edes älynnyt kuinka tiukalla tää meidän playoff-paikka oli. Ja AV-maali Taneville. Mikä tää kauden loppu? Hei, nyt ei suleta. Yksikin piste on kyllä tärkeä, mutta voitto. Ja Auston Matthews, millä hetkellä? 2 minuutti, ja se on siinä. Mä oon aika varma, että playoff-paikka on nyt siinä. Varmistettiin se vielä ennen viimeistä ottelua. Jamie Benn on loukkaantunut taas pitkään. Huhtikuu. Siis sehän skippaa käytännössä ensimmäisen playoff-kierroksen, eikö? Ben on jo vanha. Olihan se riski, kun me sainattiin se. Mä joudun laittaa Topi Niemelän taas tonne 4 hyökkääjäksi ja Knaisin 2. Mennään nyt katsomaan vielä, onko tässä panosta tässä viimeisessä matsissa. X, joka tarkoittaa varmaan playoff-paikkaa. Eli tasapisteissä se tiebreaker Rangersiin oli just ne voitot. Siis se ottelu, mikä me voitettiin Rangersia vastaan, oli ihan massiivinen. Miten me tän sekoilukauden jälkeen päästiin vielä playoffeihin? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Meidän piti oikeasti voittaa se 10 peliä putkeen kauden lopussa, että me päästään playoffeihin. Kauden viimeinen peli on Capsia vastaan vielä. Tässä nyt ei ole panosta, emme mun mielestä pystytä nostaa sijoja, kun me just päästiin playoffeihin. Voitetaanko me voitettiin sekin 9-5. Siis aivan uskomatonta. Meillä on ekalla kierroksella vastassa Carolina Hurricanes, joka voitti 50 ottelua. Tähän palataan ensi jaksossa. Siis tää on ollut ihan mammuttipituinen jakso. Mä luulin, että me ei päästä playoffeihin, mutta sieltä me noustiin. Vielä tähän jakson loppuun katsotaan meidän pelaajien pisteet. Auston Matthewsilla 76 maalia. Ei ihme, että on 100 overall. 121 pistettä. Mitä meidän joukkueet tekisi ilman Matthewsia? Nylander 93 pistet. Marner yli piste per peli, missas 20 peliä kaudesta. Itse asiassa joukkue voitti todella paljon, vaikka Marner oli sivussa. Railikin nosti tasoa kauden loppuun, plus 16, 73 pistet. Ben tulee mun mielestä ekan rundin playoffeista ainakin pois. 36-vuotias, iso menetys. Kuzmenkokin on itse asiassa parantanut nyt, kun laitettiin kaveri ykköskenttään. Fowlerilla on -17, että sille ei ole kyllä niinku yhtään lähtenyt Torontossa. Mutta Fowlerin kanssa me ollaan voitettu, että ehkä se on tärkein. Tanev plus 21, Hakanpää -8. Olipahan kausi. Saroskin pelasi 91%. Voisi olla parempi. Joutui kyllä kaveri pelaa 70 peliä tällä kaudella. Saroksella oli iso työmäärä, mutta me tarvittiin jokaiset 70 peliä, että saatiin playoff-paikka. Mikä jakso. Nähdään äijät ensi jaksossa playoffeissa.